Moi Disa. Moi Sussu. Me ollaan tulisielut. Mä tunnen sut julkisuudesta. Miltä tuntuu olla julkisuuden henkilö? Mä en koe, että mä olisin julkisuuden henkilö. Mulla kyllä lukee IG:n siinä biossa, että julkisuuden henkilö, mutta mä en näe itteeni julkiksena. Mutta susta on oikeasti aika paljon puheenaiheita somessa kuitenkin. Niin, no joo, mutta mä voin ehkä niinku valottaa vähän, niinku, että miksi mä ajattelen tälleen näin, että mähän on tehnyt kuvauksia ja okei, joo, temppareista tuli tosi iso näkyvyys, ja enkä ollut todellakaan tietoinen sitten siinä kohtaa, kun on sinne mennyt, että tämmöinen voisi tapahtua. Ja edelleen sitten siellä niin kuin julkisuudessa olen jollain tapaa, mutta niin kuin mä en silti jotenkin saa mun päähän vielä sitä niin, että mä oisin niin kuin julkisuuden henkilöt. Mulle julkisuuden henkilöt on, tiedätkö, näyttelijöitä tai muusikoita tai tiedätkö, että urheilijoita, tiedätkö, jotain huippu-urheilijoita. Ja sit silleen, not me. Mutta sä oot kuitenkin Suomessa julkinen henkilö. Näin on se julkisuuden henkilö. Niin. Susta on paljon artikkeleita, niin. susta tehdään paljon niin. aihetta. Somehan käy ihan kuumana. Juu, no sit tää julkisuus voisi tuoda sitä rahaakin pikkuhiljaa. Ois kiva. No ei, mun mindsetti on muuttunut tässä näin. Se temppareiden tuoma näkyvyys oli tosi iso shokki mulle. Mä olin ihan järkyttynyt, että tuli ensinnäkin someen niin paljon seuraajia ja yhtäkkiä, tiedätkö, välillä mun storia oli kattonut niin kuin monta kymmentä tuhatta ihmistä ja tiedätkö, mä olin ihan shokissa. Ja niin kuin, en mä tiedä, mä olisin varmaan tarvinnut jonkun managerin, mä olisin tarvinnut jonkun tukihenkilön, jonkun, tiedätkö, siihen niin kuin auttamaan mua semmoisella volyymilla, kun se tulee yhtäkkiä, että susta puhutaan ympäri somea ja tiedätkö, mediaa ja kaikkea, niin se on tosi iso shokki. Ja niin kuin mä en tiedä, että voiko tollaiseen edes niin kuin varautua, mutta sitten varsinkin, kun mun pointti ei ikinä ollut mennä hakemaan näkyvyyttä ja julkisuutta sinne temppareihin, että just kun taustalla on niitä monia niin kuin TV-ohjelmia aikaisemminkin, niin mä muistan, että kun mä oon lähtenyt sinne, tiedätkö silleen, no olisi kiva jäädä ihmisten mieleen. Yeah. Miltä tuntuu olla ihmisten mielessä tällä hetkellä? Nyt, myös hyvällä, mutta niin. myös pahalla. No nyt tuntuu hyvältä, koska mä oon niinku työstänyt itteeni ja sitä mindsettiä, ja nyt mä oon ehkä enemmän silleen, tiedätkö, että okei, että puhukaa vaan paskaa, haukkukaa vaan, te ootte mun faneja. Mitä enemmän te jauhatte tuolla noin, niin sitä enemmän mä saan niinku näkyvyyttä. Ja en enää ota niinku itteeni, että silloin oli jotenkin tuntuu, että oli kauhea tarve niinku selitellä itseä, että kun oli järkyttynyt siitä, että mitä kaikkea niinku valheita susta voidaan kirjoittaa. Että joku voi mennä anonyyminä kirjoittaa susta jonnekin, tiedätkö, vauva.fi-sivulle. niinku, tuntematta sua. Niin, tuntematta ja siis niinku ihan silleen niinku, siis suoria valheita, niinku keksittyjä juttuja. Sitten ne jää sinne niinku arkistoihin. Ja sitten mä vielä tyhmänä silloin niinku ekana luinkin niitä. Mä olisin, että kato, mä oon niin vahva ja kestävää, että kyllä ei mene, tiedätkö, ihon alle. Mutta kyllä ne jossain kohtaa menee ihon alle. Ja varsinkin, tiedätkö, jos puhutaan niinku lapsista ja tiedätkö, kaikkea tällaista, niin ei kukaan meistä ole niin vahva, että ne, tiedätkö, oikeasti kestäisi tuollaista niin kuin haukkumista ja paskan puhumista, niin kyllä se ei, niin kuin, kannattaa oikeasti pysyä poissa, jos itsestä tuollaisia niin kuin kirjoitellaan. Mutta tässä kohtaa, niin kun on tehnyt sen työn, niin nyt on vähän silleen, että sen kun. Kauan sulla oikeastaan meni, että sä pääsit sivuuttaa oikeasti näitä ilkeitä kommentteja? No, kyllä siinä meni varmaan se useampi vuosi, mutta siihen nyt liittyy sitten kaikkea niin kuin muutakin. Että se ei ole vaan yksistään se, että susta kirjoitellaan, vaan niin kuin tommonen näkyvyys ja julkisuus, niin sehän vaikuttaa tosi laaja-alaisesti niin kuin sun arkeen, mitä monet ei sitten niin kuin käsitä. Että niin kuin, että mun pitäisi varmaan olla silleen niin kuin onnellinen, ja joku taisi mulle kommentoidakin silleen, no, et sen taas saanut tappouhkauksia silleen, että no niin, että tossako se nyt menee sitten se mittari tai raja, mutta niin kuin silleen, että kyllähän toi on niin kuin vaikuttanut esimerkiksi mun turvallisuuden tunteeseen, että niin kuin ennen just kun teki tosi paljon niitä promotöitä,
niin mähän oli aina somessa silleen, tiedätkö, että hei, että mä oon tänään vaikka täällä kauppakeskuksessa, että tulkaa moikkaa. Niin kyllä mä joudun vähän enemmän nykyään miettimään, että kun mä postaan, niin voiko mä postaa niin kuin reaaliajassa, Joo. vai laitanko mä vähän jälkikäteen, tai voiko mä kertoa, että mihin mä oon niin kuin menossa. Ja sitten just niin kuin miettii just silleen, että kun liikkuu tuolla julkisella paikalla, että mitä jos sieltä tuleekin, tiedätkö, joku mun vaikka vihaaja vastaan. Ihmiset on aika arvaamattomia. Niin, siis nykypäivänä niin, varsinkin. Jep. Ja kyllä se, ja sitten ehkä niinku, toikin vähän silleen niinku hämää, että kun varsinkin Helsingissä, niin ihmiset ei enää, tai ei ne niinku kommentoi, jos ne, tiedätkö, tunnistaa sut. Että joo, ne saattaa tulla sitten niinku vaikka baarissa tai festareilla, tiedätkö, missä ollaan humalassa, niin sit vähän enemmän rohkeutta. Joo. Että sitten olla silleen, että hei, et sä oot muuten se tai jotain. Mutta niinku, että siihen niinku hämääntyy ja sokeutuu, että on silleen, että no niin, ei kukaan mua tunnista, tiedätkö? Niin. Ja sitten aina tulee sitten sellaisia, tiedätkö, että ai niin, ja niinku, tiedätkö, tulee kantautuu vaan sitten niinku tietoa, että sut on nähty siellä tai täällä tai tuollaista vasta, oh my days. Mä oon kirjannut tänne vähän enemmänkin kysymyksiä. Ja tältäkin mä haluan kysyä, koska mä en itse ole mikään julkisuuden henkilö. Vielä. Niin. Mutta, no mikä on ollut paras asia julkisuudessa? No sanotaanko näin, että tässä kohtaa mä koen ehkä, että toi julkisuus ei ole vielä tuonut mulle oikeastaan hyvää. Mä oon tosi paljon oikeastaan vaan menettänyt asioita. Ja nyt olen ja toivon, että kelkka kääntyy. Että kyllähän mua on niinku riepoteltu aika ilkeällä tavallakin tuolla niinku mediassa, että ei ne niinku ollut mitään positiivisia juttuja, mitä musta on kirjoiteltu. Että nyt, sanotaanko näin, että me ollaan nykyään Seiskankaa frendejä. Yeah. Että nyt nämä viimeaikaiset jutut on ollut silleen niinku ihan hyvässä valossa yhteisymmärryksessä tehtyjä, mutta niin kuin, että kyllähän ne on kirjoittanut musta tosi ilkeästi. Ja just on ollut tosi avoin somessa muutenkin kaikesta tästä näin, että mitä tämä on niin kuin tuonut tai vienyt mun niin kuin elämään, niin just puhunut siitä niin, että on menettänyt just niitä tapahtuma-alan töitä. Ja onhan tämä vaikuttanut niin kuin siis ihan perhe- ja niin kuin kaverisuhteisiin. Mutta ehkä voisin sanoa, että niin kuin tässä kohtaa, tai siis niin kuin, että okei, vielä se, jengihän luulee silleen, niin kuin, että mä saan somesta rahaa. Joo. Et, no sulla on sen verran seuraajia tai jotain, mutta ne ei ehkä sitten ole niin kovin tarkkaan kattonut kuitenkaan mun storeja tai näin, että enhän mä tee niin kuin oikeastaan mitään yhteistyötä. Mä en ole ikinä saanut miltään medialta mitään lehtijutuista mitään rahaa tai mitään, että niin kuin, ei tällä en niin kuin tienaa vielä. Vielä. Niin, nyt on niin kuin, tai siis just se, että kun mä en halunnut sitä julkisuutta, mä en halunnut sitä näkyvyyttä, mutta nyt on tullut, tiedätkö, sellainen, että oikeasti, että en mä voinut kärsiä, tiedätkö, turhaa, että nyt tänne se kaikki, nyt mä haluan, nyt mä oon silleen niin kuin fokus, että nyt mennään. Joo, ja nyt mennään ja täysillä. Nyt mä oon niin kuin, tiedätkö, mä oon käynyt niin pohjalla, tiedätkö, kunnon ekokuolema, mä oon ollut niin syvissä vesissä, niin nyt, tiedätkö, mulla on niinku semmoinen, tiedätkö, että ihan sama mitä sieltä tulee, niin nyt mä, tiedätkö, kestän. Mä en voi enää menettää tavallaan mitään. Joo. Kaikki on menetetty jo, niin nyt, tiedätkö, nyt noustaa kuin Feeniks-lintu. Niin, ja sitten kun sulla kuitenkin on menetettävää ollut paljon, niin mikä on oikeasti raskain? Mitä sä niinku meinaat? No raskain puoli julkisuudesta, mitä sä oot oikeasti menettänyt ja mikä on periaatteessa pahin asia, mikä sulta on viety tätä myötä. Kyllä mä sanoin, että niinku talous, niinku elanto, se on vaikuttanut, tai niinku niin, että sulla yhtäkkiä niinku perutaankin, tai ihmiset ei ehkä niinku ymmärrä sitä, jos ne on jossain vakkariduunissa, tiedätkö? Sä oot joku sairaanhoitaja tai mikä ikinä nyt olekaan, tiedätkö, 40 tuntia viikossa töitä ja silleen, niin sä et ehkä niinku käsitä sitä niin, että mun työt on ollut kuitenkin, siis tapahtuma-alalla on ollut keikkoja. Jos mä oon kipeä, mä en ole saanut rahaa. Ja sitten tiedätkö silleen, niin, että yhtäkkiä mut otetaan vaan kaikista tiimeistä pois, mistä mä saan yhtäkkiä ne rahat. Että tiedätkö, että jos mä oon tehnyt niin monelle yritykselle, niin mullahan on tullut tyyliin niin tavallaan palkka joka viikko. Aina on tullut rahaa, tiedätkö, niin jostain. Ja yhtäkkiä, tiedätkö, silleen, että no, et ole enää tervetullut tänne. Ja sit sä oot silleen, niin kuin, että what? Niin. Ja sit jengi naureskelee tuolla somessa silleen, tiedätkö, mutta silleen, mitä? Mä oon äiti, mulla on 2 lasta. Tiedätkö, mulla on niinku
perhe-elätettävän laskut ja kaikkea. Miten te voitte naureskella silleen, niin, että joku menettää sen duunit? Mä en ole tehnyt kuitenkaan mitään niin pahaa, että mä olisin niin kuin ansainnut millään tasolla ton noin. Ja sitten niin se, että mitä tavallaan temppareissa tapahtuu, niin sehän ei liity siihen, niin minkälainen ihminen mä oon oikeasti töissä ja niin kuin omassa elämässä. Että ei nyt joku seksin harrastaminen telkkarissa, niin ei se nyt voi olla niin paha asia. Me kaikki tehdään sitä. Että maailmassa olisi lapsia, jos kukaan ei tekisi sitä niin kuin oikeasti. Kyllä. Niin ei se nyt voi olla, tiedätkö, se, että no niin, että nyt sä et voi enää tehdä duuneja, koska mä olin hyvä mun duunissa. Mä sain aina kehuja ja mä olin niin kuin toivottu työntekijä niin kuin monelle asiakkaalle, koska ne tiesivät, että jes, kun Disa tulee silloin ammattitaitoon, niin tiedätkö, hommat hoituu. Niin, sä oot varmasti niin kuin tosi ahkera työssä. Eihän se vaikuta se, mitä sä oot tehnyt telkkarissa, niin sun työn tekemiseen. Siis millainen sä oot työntekijänä. Mutta mun piti palata vielä tuohon sun ekaa kysymykseen, että mikä se oli se, että mitä hyvää on tuonut. Mikä on paras asia? Niin mä sanon ehkä sen, että mä oon käynyt niin kuin ihan älyttömän antoisia keskusteluja ihmisten kanssa, niin kuin vaikka mun DM:ssä, niin kuin Instagramissa tai sitten ihan face to face. Että niin kuin se on ollut kyllä niin kuin mutta ihanaa, että uskaltaa puhua myös, tai niin kuin tuntemattomana ihmisenä sulle laittaa viestiä myös hyvänä kuin pahanakin. Niin, no mutta mä veikkaan, että se on siitä, että kun itse on tosi avoin ja mä puhun niin kuin vaikeistakin asioista niin kuin somessa, niin sit se on niin kuin parasta, että jos mä oon saanut edes vaikutettua yhden ihmisen elämään. Tiedätkö, että niin kuin nytkin on niin kuin viime aikoina, tai viime kesästä lähtien esimerkiksi puhunut niin kuin lähisuhdeväkivallasta, niin mä oon saanut niin paljon oikeasti viestiä niin kuin naisilta, ja meillä on ollut todella antoisat keskustelut, ja sitten niin kuin ne on jälkeenpäin tullut, tiedätkö, sanoa vaikka, että hei, että sun niin kuin esimerkin niin kuin avulla niin oon tehnyt vaikka niin kuin rikosilmoituksen, tiedätkö, niin kuin tälleen näin, niin toi on se hyvä asia niin kuin tässä kohtaa ainakin, että mitä sitten toi niin kuin näkyvyys ja julkisuus on niin kuin tuonut. No mutta hyvä, että me saadaan ihmisiä tekemään asioita, mitä ne ei uskalla myöskään tehdä. Ja sitten joku puhuu edes niille järkeä, koska veikkaan, että jos ihminen on 4 seinän sisällä, niin ei ne pysty hakemaan sitä apua mistään muualta kuin sitten somesta. Niin, se sellaista vertaistukea, joo. Niin. Jep, kyllä. Mutta tuleeko sulle paineita somesta? Tulee, mä veikkaan, että meille kaikille tulee, mutta sitten tohon on niinku tosi vaikea vastata ehkä senkin takia, koska miettii, että miten niinku huonossa jamassa on ollut. Niin se on niin jotenkin monialainen se juttu, että mitä tuohon niinku liittyy. Että kyllähän mä oon ehkä semmoinen jääräpää kuitenkin, tiedätkö? Silleen, että mä postailen silloin sit, kun mua niinku huvituttaa. Joo. Että mä en pakosti postaile. Että mä en ole mikään, tiedätkö, sellainen, että jos sä haluat näkyvyyttä, niin nyt sä pitää tehdä 3 itse julkaisua. No en mä julkaise, jos mulla ei ole mitään sanottavaa. Tiedätkö? Niin. Että välillä saattaa olla IG:ssä tosi pitkääkin, että mä en julkaise sinne vaikka feediin mitään. Storeja mä laitan kyllä ahkerasti niin kuin arjesta. Ja sitten ehkä just se, että kun oli sitä itse inhoa ja kaikkea, niin tiedätkö, ei tehnyt mieli olla kuvattavana, ottaa kuvia. Että nyt kun se on niinku poistunut ja on niinku hyvä olla itsensä kanssa, niin totta kai sitä sit niinku tekee enemmän. Ja mä oon kuulemma nykyään hauska. Sä oot. Kyllä. Siis, just näin. Siis, oh my god, niin kaikki ei ymmärrä mun huumorin tajua, mutta mulle on tullut jotkut miehet kyllä sanoa Snapissa, että sä oot niinku hauska. Mä oon silleen, kiva jos voin viihdyttää. Tuoda hymyn huulille teidän päivää näillä mun typerillä jutuilla. Arvaa, mikä on paras kysymys. No. Ootko koskaan halunnut lopettaa someen? En. Sä haluat vaan antaa lisää. Siis nyt kun mulla on tää... Nyt on se, nyt tulee vaan. Nyt mennään kuin höyryjuna, kuule. Mutta tuleeko ikinä ikävä yksityisyyttä? Koska kuitenkin sä jaat tosi paljon itsestäsi. Mutta ei kukaan pakota mua jakaa. Niin, mutta siis sä tykkäät niinku jakaa. Että onko sulla sit niinku sitä yksityisyyttä, mitä sä haluat? Että onko sulla oikeasti ikävä sitä? Eihän mä nyt oo mikään, tiedätkö? Mietin nyt oikeasti, tiedätkö, tuolla maailmalla sellaisia kunnon staroja, kun eihän ne voi lähteä kauppauksella paparazzi ja kaikkea. Emme nyt mitään tollasta kuitenkaan. Mutta siis
vaikka mä jaan paljon ja tosi rehellisestikin ja puhun vaikeista asioista, niin eihän oikeasti ihmiset tiedä, minkälainen mun arki on. Et nytkin oli, mä oltiin pojan kanssa Taikuissa 3 viikkoa, siis mun 17-vuotiaan pojan kanssa. Niin me käytiin yhtenä iltana, en mä tiedä, kello oli varmaan joku 7-8, mitä nyt olikaan, yksi drinkki, join 1 drinkin. Tai sitten siellä oli muutamia jotain, tiedätkö, silleen, että mentiin päivälliselle johonkin ravintolaan, niin saatoin ottaa 1 bissen. Siis mä en niin minä päivänä juonut 2 bisseä, vaan 1 bisse. Niin nyt siellä jossain Redditissä kiertää sitten huhu, että mä oon ollut vaan bilettämässä koko loman. Silleen, what? Niin, että miten, että näette mun storit, mutta miten te niin kuin päättelette noin väärin? Että vaikka mä oon avoin, niin jengille ei ole kuitenkaan mitään hajua. Tai jotain, tiedätkö, kommentteja ollut nyt silleen, että mua kiinnostaa vaan deittailu. No, mä voin sanoa, koko kevään tää on ollut niinku poikkeavaa, koska meillä on viikko-systeemi ollut tämän 11 vuotta kohta. Niin koko tämän kevään lapset on ollut mulla arkisin ja viikonloppuisin isällä. Niin kyllä sä saat siinä vaiheessa tehdä, se on sun omaa aikaa. Joo, ja siis voisinhan mä nyt mennä viikollakin, vaikka lapset on noin herra jumala 15 ja 17, niin kyllä mä nyt voin käydä, tiedätkö, syömässä jonkunkaan, mutta siis silleen, niin, että mähän on oikeastaan ollut vaan kotona arkisin mun tytön kanssa. Kyllä. Ja niin, toi just se, että mitä ihmiset ei näe. Joo, niin siis nimenomaan. Sitten tehdään niin jotain oletuksia, että ei kun toi... Sä oot koko aika jossain tekemässä. Joo, koko aika jossain ja silleen, mä oon aika introvertti. Mä oon sosiaalinen introvertti, mä oon tosi paljon itekseni yksin. Ja me jopa nautitaan siitä, vaikka me ollaankin näin hölösuita. Joo. Kyllä. Siis ai että niinku yksin niinku parasta. Jep. Siitä on vielä muutama kysymys ja sitten mennäänkin semmoiseen kivaan, nopeat pakko vastata kysymyksiin. Siis tää on joku kosto siitä, niin kun mä tein sulle se, mikä eläin oisin. Mutta joo, onko vaikeaa luottaa uusiin ihmisiin? Ei. Mä oon miettinyt tosi paljon muutenkin, siis ei johtuen mitenkään julkisuudesta, vaan niin kuin vaikka parisuhteista, että on tullut pettymyksiä ja on niin kuin luottamus rikottu ja näin. Niin mä en ole sinisilmäinen, mutta mun ei ole silleen niin kuin vaikuttanut kuitenkaan pitkäkestoisesti se, että mun luottamus on sit rikottu, koska mä haluan uskoa ihmisistä hyvää ja maailmasta hyvää. Ja mulla on vähän ehkä semmoinen asenne enemmänkin, että mä luotan ihmisiin ennen kuin ne tekee sit jotain, tiiäksä, että ei voi luottaa. Totta kai, ainahan sulla tulee uusia kokemuksia ja sä opit asioista, toivottavasti, niin ehkä sille silmät saattaa aueta ja sä ehkä spottaat nyt paremmin jotain feikkejä ihmisiä, jotka yrittää hyötyä susta tai tiedätkö silleen, mutta niin kun, kyllä mä haluan niin kun just pitää sen luottavaisuuden, koska mä uskon myös siihen, että jos sä kadotat sen, niin sit sä myös katkeroidut. Ja mustahan ei tule mitään katkeraa naista. Niin kuin todellakaan. Joo, ei susta sä et voi olla. Siis mä en saa ikinä susta sellaista kuvaa, ei pystyisi edes ajattelemaan, että sulla olisi tommonen. Joo. Kyllä niin kuin, kun elämä on oikeasti silleen, se on seikkailu, tiedätkö? Niin sit kyllä sun pitää niinku, ethän sä voi poistua kotota. Tai luottamus muutenkin, tiedätkö silleen, niinku, että sunhan pitää uskaltaa heittäytyä vaikka parisuhteeseenkin, rakkauteen, deittailuun, tiedätkö, kaikkea. Niin kyllä sä tarvitset sitä luottamusta moneenkin asiaan. Kyllä. No, mitä neuvoja antaisit ihmiselle, joka haluaa julkisuuteen? Älä. Okei, riippuu. Lyhyt sana, hei, älä. 3 kirjainta, älä. Ei. Ei. Okei, riippuu mitä kautta julkisuuteen. Mutta temppareiden kautta, niin älä. Ei. Koska se disleima on niin vahvasti, siis lukeeko mun tosta on niinku tatuoitu tuohon. No lukevan niissä. Sitten on vaikea päästä eroon. Siis, temppareissa on mitä, onko se nyt kuvattu joku 15 kautta vai siis... Niin kuin, ei mitään, mä onhan siellä ollut satoja osallistujia. Mutta suurinta osaa ei edes niin kuin muisteta. Ei edes tajuta, että ne on ollut siellä tai niin kuin mitään. Mutta sitten on niitä joitakin valitettavasti sitten, voisimme jäädä ihmisten mieleen, voi... Se on se etnisyys vähän. Mitä mä pyysin universumilta? Siis mä en edes itsekään tajunnut. Mutta niin kuin silleen, että se leima on vahva. Ja sitten niin kun just tässä kohtaa, että kun
sä haluisit ehkä niinku päästä siitä jo eroon ja sä haluisit alkaa, tiedätkö, oikeasti nyt tekee silleen jotain muuta, niin... Niin sit se leima on se, mikä... Niin, se vaikuttaa esimerkiksi työnhakuun, se vaikuttaa deittailuun, se vaikuttaa siihen, että luo uusia ihmissuhteita, kaverisuhteita, ihan mitä tahansa. Ja niin kun, onneksi on olemassa myös paljon fiksuja ihmisiä, tiedätkö, silleen, jotka tajuu, että hei okei, että se on TV-viihdeohjelma leikattua shittiä, tiedätkö, silleen, että ehkä toi ihminen ei ole oikeasti tollanen ja ehkä, tai niinku just, että kun sä oot ollut vaikka pariskuntana siellä, niin tajuukohan ihmiset itse silleen, niinku, että hei, meneekö ne sinne, tiedätkö, itteensä ja miettii silleen, että miten ne itse toimii siellä parisuhteessa, kun niillä ei ole voimavaroja, on stressiä, on ärtynyt, heitä triggeröidään kaikkea. Mä veikkaan, että siellä ei hirveän ratkaisukeskeisiä silloin olla, tiedätkö? Ja mä en ole edes tulinen. Tai semmoinen, tiedätkö, tuli semmoista päästä. Me ollaan sunkaan puhuttu tästä näin, että silleen, että jengi varmaan, tiedätkö, olettaa musta, että lautasia menee seinään. Ei ole mennyt. Joo. Ei ole kertaakaan mennyt päinvastoin. Mä oon selkeästi lautasia viskonut. Tämä justiinsa. Kuule, ei niinku... vaikka mitä kaikkea. Niin. Ja sit se on jotenkin mun mielestä muutenkin outo asetelma silleen, että musta tuntuu, että noita katsojia ei ikinä voi silleen miellyttää, että kuitenkin suomalaiset katsoo sitä Espanjan temppareita. Joo, ja siis ne on vasta... Joo, siis... Ai, apua. Joo, siis jengi tykkää sit, kun siellä on tulista, että näin. Siis ne hakkaat yli toisiaan siellä. Okei, joo. Mä näin niitä klippejä, ne oikeesti niin ne on ihan sekaisin. Mutta ne on latino, niin siis ne vasta tulisi onkin. Joo. Joo, mutta just se, että sit kun itekin siellä niinku sanotti omat tunteensa, nyt mua vituttaa, mua ärsyttää ja en tykkää tästä ja tiedätkö silleen, niin mä oon hirveä ihminen. Olisiko mun pitänyt istua siis silleen nätisti, että katsoa siinä iltanuotiolla, että kun ex-kumppani rikkoo meidän yhdessä sovittuja sääntöjä ja rajoja ja kaikkea, niin olisiko mun pitää olla silleen... Olipa kivasti tehty. Joo, minä ymmärrän. Niin kuin mitä? Niin kuin, sä rikot... Mitä? Ei. Niin. Ei. Ja mä veikkaan, että ei ole oikeasti olemassa yhtäkään pariskuntaa, jotka ei olisi ikinä sanonut toisillensa jotain haukkumasanaa. Niin, tai jotain ilkeätä. Jotain ilkeätä, niin. Tai ei olisi ikinä korottanut ääntä tai huutanut tai lentänyt niitä lautasia. Niin come on nyt! Kyllä siis on. Ihan varmasti on. Siis on. Joo. Siis kyllähän mulle on tullut, tiedätkö, just jossain, kun mä oon ollut baarissa vaikka duunissa, niin on tullut vaikka just jotain pariskuntia silleen, että miksi sut niinku ryöpötettiin mediassa siitä, että sä sanoit sun eksästä silleen, niinku, että musta tuntuu, että kun hän esittää tyhmää, että onko hän niinku hölmö, niin oliko toi nyt niinku se maailman kamalin asia, hei, come on. Sitten se yksi nainenkin luetteli, se mies oli siinä vieressä, se luetteli, millä kaikilla haukkumasanoilla se on haukkunut. Sitten mä oon se niinpä, onneksi on niinku fiksuja tajuu silleen, mikä on niinku se todellisuus. Mutta se on oikeasti kuitenkin ikävää, että suurin osa ei ymmärrä sitä. Että ne on leikattuja, ne on kirjoitettuja ja mitä siellä sitten niinku tiedät sä onkaan. Ja sitten kun sä et voi koskaan tietää, tai silleen on helppo huudella kotisohvat. Mä tekis noin. Joo. No mieti, että sut laitetaan 8,5 viikoksi tuntemattomien ihmisten kanssa 247. Sä oot 247 siellä. Joo. Sut jäädään puhelin pois, sä et saa katsoa mitään omia, tiedätkö, leffoja, kuunnella omaa musaa. Sä et saa omaa aikaa. Se on periaatteessa. Sitten siellä on koko aika kamerat. Joka paikassa. Tiedätkö silleen, niin jos et sä ollut sellaisessa tilanteessa, niin shut the fuck up oikeesti. Just näin. Joo, en pysty, eikä haluaisi. Siis joo. Ei. Kun ei normielämässä tuu tollaista, niin miten sä voit edes tietää, miten sä muka käyttäytyisit siellä? Sitten joka toinen päivä viinaa, joka toinen päivä darraa. Joo, siis hyviä. Siis toi on tuskaa. Tiedätkö silleen? Mieti silleen, että okei, no kännissä nyt voi sattua mitä vaan. Mutta mieti minkälainen sä oot darras. Oikein hehkeen näköisenä siellä. Joo, ei ole hehkeän näköinen, mutta tiedätkö, no okei, mulla on nyt vähän darraa. Mä voin sanoa, että tämä matka tänne näin. Mua alkoi suututtaa niin paljon. Joku dössä menee tälleen ja heiluu tälleen. Ja mä oon ihan silleen, että kiauhun, tiedätkö? Mä oon silleen, että mä en jaksa, mä en pystynyt tällaiseen.
tulee seuraava kysymys vielä. Yes. Ootko koskaan kadonnut sieltä temppareiden lähtemistä sinne? Tiedätkö, ihmiset kysyy multa tosi paljon. Ja. Just sen takia, kun mä oon kertonut, että miten negatiivisesti toi on vaikuttanut mun elämään ja mitä kaikkea mä oon menettänyt. Ja on just niin kuin turvallisuuden tunnetta viety niin kuin monella eri tavoin. Että mun terapeuttikin oli silleen, että oikeasti, että sulla on niin kuin tavallaan rakkaat ihmiset niin kuin pettänyt sut, talous niin kuin meni, tiedätkö, muuten yleinen sellainen, tiedätkö, niin kuin turvattomuuden tunne, tiedätkö, niin kuin, että kävelet tuolla ja oot niin kuin julkisilla paikoilla, niin mä oon koko aika sanonut ihmisille silleen, että en kadu, koska mä uskon siihen, että kaikella on tarkoitus. Mä uskon myös siihen niin, että mä en välttämättä olisi koskaan ehkä elämässä tullut käymään noin isoja asioita läpi, mitä mä jouduin ton myötä käymään ja kasvaa. Yeah. Mulla on kuitenkin aikaisemminkin ollut, tiedätkö, vaikka burnoutti tai niin kuin nuorempana masennus, niin tää oli ihan next level shitti oikeasti. Mä en ole itsetuhoinen, mutta mä olin niin pohjalla kuin voi olla pohjalla. Tiedätkö, mä katoin, niin kuin, mulla oli ekaa kertaa elämässäni sellainen, tiedätkö, itseinho, että mä niin kuin katoin itteni peilistä, niin tiedätkö, mä olin vaan silleen, että hyi vittu, sä oot läskiä rumaa. Siis se oli ihan sairasta. Siis oikeasti. Mä vaan niin kuin itkin himassa, tiedätkö, silleen, niin kuin, että saatoin just sanoa silleen, että mä haluan kuolla. En mä oikeasti halunnut kuolla, mutta tiedätkö, kun, jos sanotaan aina, että tiedätkö, tunnelin päässä on niin kuin valoa, niin mä en nähnyt kuin pelkkää mustaa. Siis siellä ei ollut niinku semmoista pientä pikkuriikkistäkään valon pilkahdusta. Ei niinku mitään. Ja sitten tiedätkö jotenkin, että kun mua haukuttiin niin laaja-alaisesti, mä en ole oikein niinku koskaan joutunut silleen kokea ehkä just lapsena tai nuorempana kiusaamista. Sitä kiusaamista on tullut enemmän aikuisiällä. Mutta niinku silleen, että ei mua niinku ikinä oikeastaan haukuttu päin naamaa. Ja somessakin on saanut olla aika silleen, että ei ole tullut niinku mitään paskakommentteja, paitsi nyt ehkä silleen niinku ton tempparinäkyvyyden myötä. Mutta se, just kun mä puhuin siitä volyymista, että pamahtaa yhtäkkiä näin, ja sit sut haukutaan äitinä, sut haukutaan työntekijänä, sut levitellään valheita, sut haukutaan niinku sun ulkonäkö, sun luonne, sun kaikki. Ja sit mä harrastin seksiä. Sekin haukuttiin. Että mä harrastan sitä väärällä tavalla ja tiedätkö, mä oon siinäkin tein väärin kaikkea. Tiedätkö, mä oon ihan silleen, niin kuin, että tiedätkö, ei ihminen kestä tota. Yeah. Mutta mä silti sanon, että en kadu, että tiedätkö, mä oon niin kuin, nyt noussut sieltä ja käsitellyt näitä asioita ja tiedätkö, ekokuolemaa ja tiedätkö, kaikkea. Niin kuin mä olin ihan miljoonina palasina tuolla ja nyt kokonut, tiedätkö, itteeni tälleen näin. Ja varsinkin kun pääsi tuosta parisuhteesta eroon, niin tiedätkö, silleen mä vaan koko aika niin kuin, on koko ajan niin, että se voi vaan paremmin, tiedätkö, henkisesti ja fyysisesti, ja on semmoinen tosi voimaantunut, tiedätkö, olo. Tai silleen mä alan niin kuin pikkuhiljaa nyt ole taas se energinen oma itteni, tiedätkö, joka on hauska ja sarkastinen ja viettelevä ja tiedätkö, kaikkea. Huumorinen ainakin. Sitä ainakin löytyy. Mutta nyt ehkä niin kuin sanotaan, että tässä on ihan helvetinmoinen työ saada se leima pois otsasta, niin kyllä mulla on niin kuin viime aikoina ollut vähän silleen, että jos mä olisin nähnyt tulevaisuuteen, niin olisinkohan mä silti niin kuin jättänyt menemättä sitten sinne. Koska, niin. Joo, sitä ei todellakaan ajattele. Ja moni ei ymmärrä sitä, oikeasti, mitä se tuo ihmiselle, jos et sä itse ole siinä samassa tilanteessa. Koska mun mielestä niillä ei mitään asiaa siinä vaiheessa sanoa yhtään mihinkään. Ja sit naisethan niinku aina saa pahemman paskaa. Ja sit varsinkin, kun sä oot äiti. Et eihän niinku mitään temppari-isää ole tälleen ryöpötetty. Niin kuin mua. Tämä, joo. Ja sit just se, että kun puhuin siitä niin, että en sentään saanut niitä tappoukkauksia, siis niin silleen, mutta kyllähän niinku esimerkiksi mun lapsista tehtiin lasu syynä, että äiti oli telkkarissa. Et kun ne sossut soitti mulle, niin nehän oli vaan suoraan silleen, että tämähän on ihan kiusan tekoa. Mutta silleen, niin että mietin nyt, että oikeasti kun ne joutuu kuitenkin, että se on nimetön lasu, ne joutuu kuitenkin soittamaan. Siihen kuluu heidän aikaa ja tiedätkö, kaikkea, kun ne vois keskittää sen ajan ja kaiken niin oikeasti perheisiin, missä on mihin oikeasti ongelmia. Niin, apua. Tämä. Ja
Siis jep. Mulla on pakko pyöritellä silmiin, vaan tulee varmaan hyvää materiaalia, mutta mä en voi sietää sitä. Että jos teille mitään muuta työkalua toista kohtaan, niin te käytätte lapsia, niin se on niin aliarvosta. Siis se on ihan sairasta. Ja sitten niinku just tää näin, että Jodelissahan on säännöt. Joo. Ne ei pätenyt mun kohdalla. Siis siellähän puhuttiin mun lapsista. Vittu alaikäisistä yksityishenkilöistä. Moderaattorin olisi pitänyt niinku heti olla poistamassa, mutta ei. Niin toikin on ihan sairasta silleen, niinku, että oikeasti, että te ette tunne mun lapsia. Okei, me ollaan oltu supernänissä, mutta mun lapset ei ole julkisuuden henkilöitä. Ne ei kuulu millään lailla mihinkään someen, että voisitte keskustella niistä. Joo, just näin. Ja ne on aivan eri henkilöitä, kun sä itse. Sä jaat sen niin. oman asian niin kuin itsestään. Siis joo, ja sitten jotenkin mun mielestä on niin hauska kommentti, kun jengi on silleen, no kyllä mua hävettäisi, jos mun äiti olisi tollanen. Okei, no pitäisikö sun vähän niin kuin itse työstää noita sun häpeän tunteita? Niin. Silleen, että älä sä huolehdi musta tai mun lapsista niin, tai meidän perheestä. Sä et tiedä yhtään, mitkä on mun kasvatustavat. Joo. Mitkä on niin kuin mun arvot, mitä mun lapset ajattelee, miten mun lapset näkee kaiken tämän asian. Mun lapset on kans tehnyt kuvauksia paljon. Ne on ollut mainoksissa, ne on ollut avustaa leffoissa ja sarjoissa. Ja ne tietää silleen, että okei, tätä kuvataan. Ja sitten ne leikataan. Ja sitten niin kun matsku näyttääkin tältä. Niin, ne ymmärtää. Ne on varmaan jopa aikuisempi kuin tietyt ihmiset, jotka ajattelevat tämän toisin. Joo, niillä on se kokemus. Sitten on joku saakelin Pertti jostain Tohmajärveltä, joka on silleen, tai joku Marja-Liisa jostain silleen, joka ei ikinä ollut kamera edessä, joka ei niinku tajuu muutenkaan vaikka. Ja vetäytyy muutenkin ihmisistä, hän ei tiedä edes mitä on ihmisten kanssa. Tai tiedätkö, niinku silleen, asut sä Helsingissä silleen vähän eri, tiedätkö, mentaliteetti muutenkin, niinku, mitä? Tai niinku, jos et sä matkustellut, mun lapset on matkustellut paljon. Joo. Niin siinäkin silleen, että me ollaan oltu paljon Espanjassa. Okei, ei nytten, kun mä olin mun pojankaan reissussa, niin en mä nyt enää ota vaikka yläosattomissa aurinkoa. Mutta silloin, kun mun lapset on ollut pienempiä, me ollaan oltu paljon Espanjassa. Espanjassa kaikki on siellä niin kuin yläosattomissa. Ja. Ihan kuule kaiken kokoiset ja ikäiset naiset. Ja ei siellä kukaan tiedä, mitä. Tiedätkö, kun se on niin luonnollista, niin tiedätkö silleen, niin. Suomessa kaikki on niin. Kaikki on, tulee niin yllätyksiä. Että mun lapsia niin kiinnostaa, tiedätkö joku tollanen, no äiti nyt vähän näytti jotain tissejä telkkari. Siis tissi on luonnollinen asia. Siis mä... Siis teillä vieläkin on tissi, mutta niissä ei ole vaan sitä rasvaa niin paljon kuin meissä naisissa. Ja siis ensinnäkin tissit on tehty sitä varten, että, tiedätkö, että meidän vauvat tiedätkö, pysyy hengissä. Kyllä. Ne on luonnollisesti biologian mukaan sitä varten. Kyllä. Mutta sitten on tehty joku tämmöinen sex thing, mutta siis silleen tiedätkö, niin. Yhä asia mukaan, mutta joo. Ja sitten mun mielestä jotenkin muutenkin hauskaa, että kun sä oot äiti, niin sit sun pitää olla tosi semmoinen neitseellinen ja puhdas ja kaikkea. Siis justhan joku kommentoi mun, tiedätkö, johonkin videoon, että toikin on jonkun mutsista. Mä oon se niin kelaa, äideilläkin on seksielämää. Me ei olla mitään marjoilla. Niin, ja mä toivon, tiedätkö, silleen, että jos sä oot siellä nyt teini tai jotain, mä toivon, että joku antaa sulle jotain, tiedätkö, opetusta noista asioista, puhuu näistä. Kyllä. Tai jos sä oot vanhempi, niin puhu sun lapsien kanssa tietenkin ikätasoisesti, mutta Herran Jumala, ne on ihan luonnollisia asioita, niin puhukaa. Mä oon ruvennut tekemään tätä näköistä. Siksi Joo, ollut vähän teinin kanssa selkeästi. 247, niin. Joo. Mutta tällaisen vastauksen me sitten saatiin, että kannattiko nyt sitten mennä. Voisiko joskus vaan vastaa silleen yhdellä tai kahdella? Ei. 2 papupataa kun laittaa yhteen, niin tällaista on. Joo, mutta ennen kuin sä kysyt multa ne, niin mä kysyn sulta. Että vaikka sä et ole nyt vielä julkisuuden henkilö, mutta sulla on kuitenkin somessa näkyvyyttä, niin kyllähän somen näkyvyydenkin kautta voi tulla niinku tämmöisiä vähän samanlaisia kokemuksia, mitä niinku itselläkin sitten on ollut tässä näin, niin haluatko vähän avata? No, onhan se aika rankkaa, niin kun, mitä mä oon nyt julkisesti mun koko lapsuudesta, nuoruudesta, aikuisiästä kertonut Anna-lehteen, niin kyllähän ihmiset nyt sitä empatiaa oikeasti antaa, mutta se on fakta, kun ei ole koskaan tiennyt, millainen sä oot ollut, susta ei ole näkynyt sitä, niin
on oletettu sitten, että sä oot tällainen bilehile ja tiedätkö, tietyt asiat. Ja mä oon aina painostanut siihen, että mä jaan vaan sen, mitä mä haluan, että ihmiset näette. Että mulla on kyllä sitä yksityisyyttä niin kuin itsellä. Ja mä pidän kyllä sitä rajaa vielä siinä, että mä oon ottanut kaikki lastenkuvat tai silleen, että niistä ei näy enää kasvoja. Mä en julkaise enää niistä yhtään mitään. Että aikoinaan mä myös vielä niin kuin julkaisin. Mutta jotenkin se, kun se alkaa koko ajan kasvaa, niin musta tuntuu, että heillä on myös se oma oikeus, haluuko olla julkisuudessa vai ei. Että sitten ihan itse rakentavat sen, jos haluaa olla. Mutta kyllähän on ottanut paljon vastaan. Ja sitten kun sä tiedät, että meillä on tätä etnisyyttä, niin se epäkohteliaat kommentit ja kaikki aliarvoiset kommentit, mä oon nyt oppinut sen tosi hyvin sivuuttaa, mutta ennen kuin oli, tiedätkö, tosi huono itsetunto tai muuta, niin tommosethan sai sua niinku vaan raivostuttaa koko aika. Ootko sä silleen, että sä niinku estät ne tilit tai poistat ne kommentit? Mä vaan avaan ne ja katon, että okei, sä oot laittanut tällä. Niin, että ne tulee niinku DM-ään. Joo, niinku ja tulee ne kommentteihinkin, mutta mä en reagoi mihinkään. Mä en anna ihmisille ehkä aikaa silleen, tiedätkö, että mä lähden vastaa siihen, enkä mä ota siihen mitään vastaan. Että jos on julkisesti laitettu kommenttiikin, että vitun huora, tiedätkö, tyyppisesti. Oikeesti. Juu, niin sit vaan silleen, että ihan sama. Tiedätkö, ei mua niinku kiinnosta tommonen, että kuka haluaa pahoittaa toisten mieleen. Tietysti silleen, että jos olet vahva ihminen, niin et sä ota sitä kantaa silleen, että miksi mä rupean selittelemään tätä ihmiselle, että millä, tai kysyä siltä, että miksi sä oot saanut tämmöisen kuvan musta, tiedätkö? Että jos on vähän paljastavampaa pintaa jossain somessa tai jotain, niin ihan sama. Mutta mä en ehkä omasta mielestä silleen hirveästi jaa kaikkea niin kuin sulla, että mulla on kuitenkin se oma yksityisyys vielä. Että mä jaan sen ehkä enemmän sitä, mitä niin kuin haluan jakaa. Niin, muille. ja siis onhan se mullakin just sitä, mitä niin kuin haluaa, ja vaikka onkin tosi avoin, niin just se, että eihän silti ihmisillä ole niin kuin käsitystä siitä mun oikeasta arjesta. Ja toki se on oikeasti aina pelottavaa, että kun ihmiset ajattelee vaan susta just silleen, mitä sä oot postannut sinne, että jos sä oot vaikka vuoden laittanut jostain ryppyvideoita, niin jengi luulee, että sä oot oikeasti vaan ryppäämässä. Silleen niin kuin, mitä? Lapset on viikko, niin jos mä oon joka toinen viikko loppuun jossain, niin mitä väliä sillä on? Niin joo, siis kyllähän niin sä saat elää. Että onhan niillä se isä. Juu. Siis tämä justiinsa, mutta ehkä sitten monella ei ole. Niin, sitten kun ne ajattelee just tälleen kuitenkin. Joo. Kyllä se, onhan se aika pelottavaa ja lähtee jakaa kaikki sun haavat ja kaikki. Niin. Siis se on toisaalta mutta sitten niin koska ihmiset käyttää sitä aseena sua vastaan. Niin, mutta siitä saa myös tosi paljon vertaistukea. Ja sanotaan, että niinku tämän vuoden sisään niin toi vertaistuki on ollut kyllä mulle niinku todella tärkeä. Mutta mä oon saanut myös paljon ihania kommentteja, että heillä on mennyt vaikka huonosti, niin on oikeasti saanut motivaatiota ja sitä, että on toivoa niin kuin omassa elämässä. Että ei ole mennyt niin huonosti kuin mulla, mutta kuitenkin on vähän toivoa. Niin, ja toi on niinku tosi hedelmällistä justiinsa. Tai niinku se, että vaikka olisi niitä törkykommentteja tai jotain, mutta se, että sä oot niinku oikeasti pystynyt vaikuttaa jonkun ihmisen elämää auttamaan, tai sit sä oot pystynyt niinku avartamaan sitä sen maailmankatsomusta, niin se on kyllä sit silleen, että jes, että tämän takia mä teen tätä. Siinä tulee semmoinen, että niinku vähän niinku palkinto tai semmoinen, että jes. Mutta arvaa mitä? Mulla olisi sulle tämmönen pikku leikki tähän loppuun vielä. Tää on tämmönen peli kuin nopeat kysymykset. Nonni. Mä oon tästä täällä. Mä oon laittanut tänne ylös, koska eli mä vaan niin vastaan silleen tik. Joo, mä annan sulle pakko vastata kysymykset ja ne on nopeita. Okei. Eli Excelle viesti vai Estoa? Estoa. Estossa on ja Estossa pysyy. Raha vai rakkaus? Ei. Mä sanon kyllä tässä kohtaa rahaa. Julkisuus vai yksityisyys? Julkisuus. Yksin matka vai tyttöön reissu? Mä tarviin tyttöön reissun nyt. Takaisin eksän kanssa vai forever sinkku? Forever sinkku! Oh my God. Poistaisitko TikTokin ikuisesti miljoonasta? Miljoonasta? Joo. Ikuisesti. Mutta mulla olisi muut somekanavat. Joo. Niin, ai saakeli. Mä oon kyllä nyt niin PA, että miljoona kykenee pois.
No, kumpi sattuu enemmän, Heartbreaker vai Friend Breakup? Ai siis, Kumpi sattuu enemmän, eli sydänsuru vai kaverin kanssa välit mennyt? Sydänsuru. Niin. Mm. Tunnettu, mutta vihattu vai tuntematon, mutta rakastettu? Ai mun pitää valita, että mä oon tunnettu, mutta vihattu vai tuntematon ja mutta rakastettu? Tunnettu ja rakastettu. Paska kysymys. Siis totta kai pitää vähän olla niitä vihaajia, että ne jauhaa tuolla ja tuo sitä näkyvyyttä, mutta en mä nyt halua, että mun vihata, en mun paha ihminen, herra jumala. Salainen suhde vai julkinen romanssi? Nyt korvat kuulolla siellä. No sanotaan tässä kohtaa, että on salainen suhde ehkä. Ja arvatkaa, mikä on meidän seuraava jakso sitten. Oh my days! Jes, puhutaanko? Joo, Puhutaanko? deittailusta, kyllä. Mä oon odottanut tätä niin kauan, mä oon vaan silleen, mä hyppään tosta tuolista ja pompi. Yes. Kyllä, meidän seuraava jakso on deittailu. Nyt tulee kyllä sellaisia tarinoita. Yes. Hei, kiitos kun kuuntelit ja katsoit. Ja tosiaan seuraa meitä meidän somekanavissa, TikTokissa ja Instagramissa. Ja pistä like, jos tykkäsit videosta ja saa kommentoida. Mutta hei, palataan ensi jaksossa. Me ollaan tulisielut.